Moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Tiistai aamua ja tässä tehdään lähtöä Nellankaa kohti Eskaria. Ja mä lähden hakemaan sitä, kun Nella on vienyt, niin sen maton sieltä pesulan kuivauskaapista. Tervetuloa mukaan mun päivään! Kaunis taivas taas. Tehokas aamu on ollut kyllä. Matto haettu pesuun. Oho, tulipas pimeetä. Matto haettu pesulasta ja Almankaa kävin pienellä kävelylenkillä ja laitoin nyt pyykkikoneeseen pyörimään tommosen yhden kynnysmaton, kylpyhuoneen maton ja sitten semmosen yhden pikkumaton, jonka ajattelin johonkin laittaa. Ja nyt sitten Tietsikalle hetkeksi aikaa tekeen töitä. Video alkoi tekeytymään, kello on 10:30 ja mä mulla olisi tossa muutama tai yksi työasia, mikä mun täytyisi hoitaa, plus sitten muutama lasku olisi tossa maksettavana, mutta mä luulen, että mä pikkasen siirrän niitä myöhemmälle. Nimittäin nyt kun täällä ei ole ketään kotona, niin mä haluaisin aloittaa tätä mun siivousurakkaa. Pitäis imuroja ja pestä lattia ja pyyhkiä pölyjä ja jne. Niin kaikkea en todellakaan kerkeä tehdä ainakaan siihen mennessä, että Nellan menen hokeen, mutta voisi aloittaa. Mun täytyisi itse asiassa nämä matot nyt miettiä kyllä, kun mä en oikein tiedä, että mihin mä tämän maton laittaisin. Kun se nyt vaan vähän niin kuin jäi tähän tilaan, miksikä tätä tilaa nyt kutsuisi, olkkarikeittiön väliseen maastoon. Mutta mä en, se ei vaan niin kuin ei. Niin tää matto situationi pitäisi kyllä nyt niin kuin jotenkin saa. Mä en tiedä, mihinköhän mä tuon laittaisin. Mä muistan, että meillä oli pöydän alla, meillä oli vanhalla kodilla, missä asuttiin, niin meillä oli pöydän alla matto. Ja itse asiassa meillä on niin kuin aina ollut ennen pöydän alla matto, mutta tässä kodissa ei ole ollut. Ja mietinkin, että pitäisikö tuo pökätä tuonne pöydän alle, mutta tämä on muuten, ei hitsi, tämä oli muuten niin pitkä, että se tulee sitten tämän saarekkeen yli. Ja sitten se pitäisi olla niin kuin samassa linjassa tuon saarekkeen ja tuon pöydän kanssa, kuten nämä ovat, tämä pöytä ja tämä saareke. Voi että, onpas hankalaa. Ja kiitos muuten kommenteista, kun mä laitoin, että hei, mikä tätä mun kasvia vaivaa, kun täällä on tämmöisiä kellastuneita lehtiä. Tässä on niinku kolme tällaista kellastunutta lehtiä, niin ilmeisesti ei tarvi olla huolissaan ihan hyvin voi muuten tää kasvi. Ja mietin, että mä yritän varovasti tossa, vaikka tänään saajan noin tuolta otettua pois noi kuolleet. Eli joko mä oon kastellut tätä liikaa, tai sitten joku sanoi, että se tää kasvi vaan nää niinku vanhat lehet täältä niinku kuolettaa pois ja puskee sitten uutta tuolta tilalle. Mutta tämä voi ihan hyvin tässä. Jee. Ja älkää antako nyt näiden sotkujen häiritä täällä, mutta kysymys teille, tai galluppi. Kummin päin teidän mielestä tämä sohva oli parempi? Näin päin, että tämä niinku aukeaa tänne keittiön päin tavallaan tämä sohva? Vai sitten niin päin, että se oli niinku, tavallaan toi sohvan selkä oli niinku tänne päin, että se aukesi tonne ikkunaan päin? Muistatteko te, miten päin tämä oli viimeksi? Kertokaa teidän mielipiteenne, että miten päin te tykkäsitte tästä sohvasta enemmän, koska siis mies tykkää, että se on näin päin, ja mä taas tykkäisin, että se olisi just toisinpäin. Musta oli jotenkin ihana, kun se niinku, tavallaan niinku rajasi ton olkkarin niinku semmoiseksi vähän niinku omaksi pieneksi tilakseen, ja mä jotenkin, mulla ei silmä niinku nyt yhtään totu tähän näin. Kommentoikaa te, mitä ootte mieltä, kummin päin, näin vai sitten sohva niin kuin tästä tähän. Sitten mulla on muutenkin jotenkin semmoinen olo, että mä haluaisin niin kuin tälle tilalle tehdä nyt niin kuin jotain. Mä en oikein tiedä, mitä. Mutta
Jotain haluaisin tehdä tälle tilalle. Katsotaan, mitä mä keksin vielä täällä touhuta. Täällä on kyllä nyt oikein semmoista niinku supertuuskailut käynnissä. Mäpä näytän teille ihan justiinsa. Ennen kuin näytän, niin sanon heti, että toi lamppu ei tosiaankaan ole jäämässä noin, miten se tuolla nyt on. Mutta halusin testata, että miltä se ehkä näyttäisi, jos tota pöytää vetäisi vähän tuolta ikkunasta irti. Että se olisi tavallaan keskellä tota mattoa. Ja joo, no mä näytän teille. Eli no, nyt tää oli paasto vähän eessä tässä, mutta täältä eteisen suunnalta näyttäisi tältä. Ja lamppu tosiaan on nyt tossa, mutta kun mä en sitä viitti alkaa tuolta irrottelemaan ja siirtää, meillä on siis tossakin lampulle pistoke, että sen saa sitten keskelle tätä pöytää. Ja mä nyt en oo ihan varma, tää saa nyt olla tässä siihen asti, että mies tulee töistä, niin hän saa sitten sanoa, että mitä on mieltä. Tää on ehkä vähän hassun näköinen nyt, kun se on irti tuolta ikkunasta, mutta se olisi silleen kiva näköinen, kun se olisi keskellä tätä mattoa. Plus sitten meillä on niin hirveän iso tää tila tässä niinku aulassa, että se vähän niinku tulisi tuohon rikkoon tota tilaa jotenkin, en tiedä. Noi verhokki mua nyt vähän mietityttää, että mä en oikein niistäkään nyt tykkää. Voi. Mitä te olette mieltä? Pöytä tälleen vähän irti tuolta ikkunasta ja vähän tähän keskemmälle, ettei ole enää niinku linjassa tämän saarekkeenkaan, vai onko tää vähän hassun näköön? Tänne jää tämmönen tilaa, mistä muut kävelee. Ja pöytä siirtyikin sitten aika lailla saman tien omalle paikalleen, en mä tiedä. Siis on ihana, kun se olisi vähän tavallaan niin kuin irrallaan ollut, mutta ei, kyllä mä otti se itteekin niin silmään, niin on tää jotenkin selkeämmän näköinen näin. Harmillisesti nyt toi matto on vähän niin kuin ehkä liian pitkä, mutta olkoot. Oliko meille? Tajuttomuus vai elot? Kello alkaa olemaan sen verran, että mä lähden hakemaan Nellaa. Tuossa vähän söin välipalaa ja katsoin ton Elossa 24 uusimman jakson. Ja joo, ja siivosin kans muuten ton jääkaapin ja pakkasen nuo ovet. Meillä on yleensä aina siinä lasten piirustuksia ja noi lukujärjestykset ja tiedotteet ja laskut ja kaikki tossa. Ja nyt tuli semmonen fiilis, että mä haluan tyhjäksi nuo ovet ja nyt ne on tyhjät. Lasten lukujärjestykset ja muut niin on nyt tässä niinku kuivakaapin sisäpuolella teipottuna. Niin nyt ei sitten haittaa, vaikka mä kuvaan tässä jääkaapin eessä.
aina kun mä tässä keittiössä kuvailen, mitä mä teen aika paljon, niin sitä aina joutuu varoa, etten kuvannut näitä ovia, koska tässä näkyy kaiken maailman juttuja, niin nyt ne on piilossa. Mitä? Sulla on ruokaa. On. No niin. Nelluskaa hakee ja vien pahvit samalla. Sitten välipalaa. Kiia tullut kotia. Nella tullut kotia. Dodii, täällä on mureke uunissa tulossa. Sitten pottumussia varten kiehuu perunat tuossa. Ja sitten tein tuommoista kaaliporkkana raastetta. Oli tosi hyvä makuista, kun maistuin siitä. Mä en edes muista, että milloin mä olisin viimeksi tehnyt. En varmaan vuosi ole tehnyt. Niin vähän niinku salatiksi siihen. Sitten vielä mä oon imuroinut nyt olohuoneen, keittiön, eteisen. Sitten tämä mun työhuone mä oon imuroinut. Sitten täällä on Nella siivonut oman huoneensa. Äiti tulee imuroimaan tänne. Kiia huoneeseen ei saa nyt mennä. Kiia on siivoamassa, sä saat sitten itse imuroi. Käytä mä oon iskelissä. Hieno. Kello on 5 ja täällä pyykinpesukone pyörii, kuivausrumpu pyörii. Laitoin tuon yhden pikkumaton nyt tähän keittiön, mikä täällä räppii, keittiön lattialle. Antaa se nyt olla vaikka siinä. Täällä on imuroitu, pitäisi vielä pestä lattiat. Ja meidän vessankin on siivonnut. Eli hyvällä mallilla. Peili ottaa vielä seinään pääsyä, mutta kylläpä tuo joutaa. Täällä on nämä kaksi sankaria. Mitä lie tuumailevat. Ja Nellalle tuli tonne kaveri. Eskari-kaveri tuli kyllä. Niin joo, mulla oli tosiaan täällä tyttöjen vessaan siivoaminen keski. Siivotaanpa se loppuun.
on 25 vaille 6 ja laitoin just äsken saunan päälle ja päätin, että en tee enää yhtään mitään tänään iltana. Huhhuh. Nella meni kaverin kanssa leikkimökkiin, otti taskulamput mukaan ja... Hihihi. Voin kertoa, että nyt on niinku semmoinen olo, että jalat ylös ja äkkiä. Mutta mä olin siis päättänyt, että tänään tehdään kunnon siivous täällä ja niin on siivottu. Joka ikinen, ei vitsi, pölyt. Mä oon pölyt vielä pyyhkimättä. Mut nyt täytyy sanoa, että mä en jaksa enää. Mä en vaan yksinkertaisesti jaksa. Mä otan ne pölyt huomenna. Niin, kun siis päättää, että nyt tehdään suursiivous, niin sitten oikeesti tehdään suursiivous ja sit se on niinku tältä viikkoa tämmönen niinku isompi siivous tehty. Sit tietysti joka päivä vähän jotain, mutta hei Alma. Almakin jo katsoi, että eikö sä nyt jo lopettais? Kyllä mä lopetan. Mutta ihanan siistiltä näyttää. Laitoin tosiaan tänne olohuoneeseen nyt tän maton, minkä kävin pesemässä. Ja joo, olkkari näyttää tällä hetkellä tältä. Mä en itse asiassa oikein tiedä, että pitäisiköhän toi matto työntää tonne sohvaalle silleen, että se tulisi toi maton reuna niin kuin tän sohvareunan kanssa samaan. Ja sit mä en ihan varma nyt noista verhoistakaan oo, että mun tekisi ehkä mieli kuitenkin laittaa ne, mitkä mulla olikin tässä ne. Ne, ei mitkä oli jouluja, vaan ne mitkä oli ennen joulua, ne missä oli niitä värikkäitä raitoja. Mutta nyt tänään en todellakaan kyllä ala laittaa yhtään mitään enää. Ja astianpesukone on valmis, avataanpa tuo, niin saa jäähtyä ja laittaa sitten tuolta likaset. Nyt minä otan ja meen sohvalle kyljelleni mahan viereen ja sitä ennen käyn juomassa isollasin vettä. Jos kaipasit siivousmotivaatiota, niin toivottavasti tämä video sitä sulle tarjos. Mä itse tykkään ihan hirveästi katsoa kaikkia siivousvideoita ja sitten mä oon miettinyt, että tekisinkö tänne kanavalle, tälle mun pääkanavalle tai sitten sinne Janita ja tytöt kanavalle, niin tekisi mieli tehdä semmosia niinku näin siivoon aamulla, näin siivoon illalla videoita. Just kattelin tuossa yksi päivä pari sellaista amerikkalaista tai brittiläistä itse asiassa tubettajaa, jotka teki semmoset niinku videot, että niinku näin siivoon aamulla. Niin se oli aika siis koukuttavaa katsoa, kun toinen siivoo. Mut nyt mä heitän tähän kylkiasentoon ja alan somettaa. Mä en oo muuten tänäänkään. Hei, nyt on itse asiassa ollut muuten monta päivää silleen, että mä en oo juurikaan somettanut. En oo tänäänkään juurikaan somettanut, koska mä oon siivon koko päivän. Joo, kiitos todella paljon, että katsoit tämän videon. Nähdään taas huomenna. Moikka!